Painotettu noppia, kukan tiedät kotoja, tulin tiedettä arvostettu arkkitehti Kuopiosta Kuokkala, jo jostain sieltä väliin, käsi yhteen bändit, rapit ja katos päkkärin ja kaupin kautta päin jääni vähintäänkin renesas rapit. Mies muistii räpeitä, heittää härskit läpät, kääri tätä käteistä häpeilemättä suuntaan ei nyt ihan, mut rokkaa sieltä pitää. Lähtee, oi ota linkki metro taikka junna, jos haluat tulla todistaa itse kovimpiin tuottajiin mikrofonissa, piste. Aina valmiina, riimi tulkinta tiukka kun sardinit purkissa. Vaikka tulis on mikki testa, on raidereissa kevlari. Kun palkun mestaa sun meikä DJ Forte ja mestari. Verbaali tiede, mistä sinni on labrassa tuo leiverin kun keiterin ja viihdyttää raavasta. Varmana kuulisalla lihavan leidi. Herra täysin maksettu kun tyyli tihärtää heitti. Niin kuin mitä olis, hoida kotiin propsit ja kukkoviin kudottiin. Kyyni muuta hukka, kukkoviin ja Smoothia. Boy! Yeah.
se lähtee. Feel the groove. DJ Elia. Clap your hands, clap, clap your hands. Lyökää käsiä yhteen. Lyökää käsiä yhteen. Näin se etenee. Hyvä kone, ala paina DLT. Mylly. The backspin. Check that out. Boom. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, me and you. Oh, it's liquid. Whoa. Yes, oh, oh, oh. Solid. Parasol happy, sorry. You're in the army now. Oh! See you in a minute. Oliko se nyt siinä? Sehän oli siinä! Kiitos Elia!